työtetään vähän väliä, että saadaan vauhtia. Mä lähden nimittäin nyt. Mulle alkaa nyt riittää. Mä lähden menemään nyt. Täällä menee näitä lokkeja jo. Kai ne kyttää ruokaa. Luultavasti. Siinä on kans ihan pään sekoituslaite. Menee sekasit tollasessa. Nyt ollaan isossa maailmassa. Mikä siellä meni? No se... Toi hullun laite toi. Jääks ikään? Tää meni sekasta. Se on ihan pääsi. Mä niin väsynyt, kun mä oon vaan väsynyt. Jos sieltä tommoset pikkukeikotit kestä, niin ei siinä sanota mikään merinnäkävijä. Mä enää ei pää kestä. En tiedä, vanhemmit on alkanut. Mikä toi tollain koppia? Näetkö? Varmaan joku mauta. Onks toi mopo, kun siinä on toi kolmio? No viljahtaa. Pojat, kertokas mitkä oli kaikkein kivimmät laitteet. Okei, okay. Niin siellä oli joku vetänyt. Kävittekö te siellä sitten? Käytiin. Uudestaan? Kyllä, kolmestaan siellä perin. Ai ne kerkesi ne yrjöt siivoamaan sieltä. Ja mikä oli toi? Toinen oli maisema. Se saa täynnä 10 pistettä. Siinä on kulttuuritalo, kuulkaas. Kulttuuri- ja taloturvoksissa. Siellä on ollut paljon konsertteja tarjolla siellä. Hei, tässä tulee kohta sun paikka. 20. Sun pitää nuuhkia. Älä anna Vilja puhua nyt. Se anna puhua. Kummitus. Se oli jännä se kummitus. Siinä joten. Anna 15. On se kyllä komea vehe. Ja mä annan puhua. Hieno night. Top. Enpä ole pitkää aikaa. Eikö se maikkari ole tossa ihan kohta? Mainos TV! Ottakaa, siinä mennään taas ratikka. Minähän laitin kahvun. Mun mielestä Lahteen pitäisi saada tollanen. Voisi niin kuin Astonakin painaa raitiovaunulla. Olisi kyllä hieno. Onks toi vielä kaikille, toi on sähkövehe, kun se meni noin hiljaa. Toi voi olla kaupungissa muuten hyvä tollanen vehe. Sitten musta tulee pikaa, kun käännös vasemmalle tulossa. Pitää ottaa toi toinen kaista. Hei, nyt sun pitäis kohta, jos siellä on paahdot käynnissä, niin pitäis tulla hyvät nuuhkumiset. Kato Meira. Tässä yleensä on tuoksunut hyvät systeemit, mutta nyt ei... 200 metrin. Vähän sen voi olla. Käänny vasemmalle. Ei, tuoksu. Hei, meidän pitää kääntyä jostain tästä. Mistä se kääntyy? Käänny vasemmalle. Tästäks me käännytään nyt? Onks tosissaan tästä jo? Jos teillä on niin isosti vain ikkuna auki, niin mekin siinä. Eiks tässä oo enää teille? Iskä! Iskä kuuluu. No? Jos iskä teillä on niin isosti ikkuna auki, niin meillä on mekin siinä. Iskä on tommonen ikkunapihi. Niin, mut hei, tässä meillä on ikkunavero. Pitää olla valmis maksamaan ikkunaveroa, jos ikkuna on täysin auki. Uuden ikkunan. Niin, mutta ootko maksanut ikkunaveron? Vallipark. Älä laita ääni. Parkki. Hei. Ei ääniä, kiitos. Viljami.
Onks Tinjami joku mauste? Ei ääniä. 200 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Securitas. Niin jossain täällähän se maikkari on. Tuossa meni äsken pöllevaksi. Niin tais mennä. Sitten tästä en mä nyt jaksa sitten tippua. En tiiä. En tiiä joo. Se on kyllä sääli, että se lähti se vanha maikkari. Siis ja niin kuin Ylekin varmaan kohta lähtee. Ei vuosikymmenten saatossa. Nehän lähtee siitä. Vai olisiko ne sit kuitenkin? Maailma muuttuu vähän liikaa. On tää kyllä. Käänny vasemmalle. Hienoa. Ja volttikuski vetää siinä ja siellä palaa punaiset ja me mennään tänne ja mihinkähän meidän pitää sitten seuraavaksi mennä. Mennään taas sitten. Tuusulas, katsokaa lentokoneen kuvauksia. Yritin taas vaihtaa kolmosta ja nelosta. Musta tuntuu, että sä saat ajaa kohta tällä autolla. En mä rupee sekoittaa, kun tässä ei ole kytkin poliinta eikä mitään. Auto on oikeesti ajaa tällä vehkeellä. No mikäs sinun mielestä oli paras laite, jos ei maisemajunaa? Mikä se oli kummitusjuna. Se oli tosi jännittävä. Että mä tyydyn noihin rauhallisiin laitoksiin, niinku maailmanpyörää ja maismajunaa ja mikä se oli se yksi. Ei se oikein ollut hyvä olo, ei tullut siitä laitosta. Alko kiertää pahassa. Mulla muuten tuntuu oikeesti, että kohta lentää. Siellä oli kyllä käydä, eihän siinä mitään. Ja kyllähän se tietysti silleen menee, että ei noin vielä saa mennä yksin kaikkiin laitteisiin, niin pitää olla seuraava. Ja sitten siinä on vielä se, että sitten, että vaikka toisella olisi ranneke, niin periaatteessa niin pojat ei saa. Niin, kyllä. Vaikka minä olen se jommakuppauksen. Se on nyt vaan kestettävä, kun tommoset on tehty. Pitää uhkaa. Joo, mutta kohta pääsee yksin niihin hulluun. Niin ei mene tota joo. Ja varmaan menee. Sitten joutuu itse olla tyynyttää. Menkö, etteihän sitä tiedä, vaikka noista tulisi astronautteja. Kristallin kirkkaimmat värit ja hyvä ääni.
multistereot levysoittimella ja C-kasettisoittimella ja hyvillä kaiuttimilla. Kiva kysyä, että siivolla on juhlantia rohkoa. Niin, tää on tällaista. Sen paikka olisi tuo. Ei ole. Se et koske. Niin, ja sit sä valitatko mieteen näin, että tää kuluu. Se on tossa se paikka. Niin, ei todellakaan se paikka missään. Jos se oli tuolla reunassa, niin tästä on lentänyt kaikki roskiin. Niin, niin se. Siksi, että siellä oli valunut jäätelö. Oli kaikki lillu jossain jäätelössä. Miten sinne voi edes ulottua jäätelö? No, hauskaa oli. Se on tärkeintä. Miksei Mersu anna tollasia kiksejä? Menis niinku tälleen ympäri ämpäriin. Tai kyllähän tääkin omalla tavallaan kiksi tahtoo. Tää ei vaan liiku eteenpäin ja verenpaine nousee. Vai mitä on mieltä? 7,7 kilometrin päästä pitäisi kääntyä sitten oikealle. Missä sä tulet? Joku oli hyytynyt siihen. Voiskohan mä jään tienposkeita naurinkaan? Näit sä BMW:llä voi ajaa ilman ohjaamista. Ei tarvitse pitää käsiä ratissa ollenkaan. Thank you.
olin silloin, milloin mä olin vaunukkaan silloin menossa sille Elisa-museon päivälle, niin silloinkin oli pakko, kun mulla oli Järvenpäähän asiaa, sitten johko oli asiaa, niin ei ollut oikein varaa ajalla ees. Vähän harhaan. Ei varmaan mikään uutinen. Mut nyt mä pääsen. Mitä vaan PASKA vai siinä? 600 metrin jälkeen käy vasemmalle. Sitten aja moottoritielle. Säästelee. Otetaan syö toi tonne, ettei se pyörittää. Älä jätä tänne. Mä voin syödä ne. Nää. Menee ihan hyvin tälle. Ai, ai.
tiesin, miten mä teen. Onkohan nää rutina? Mä etin päivissä syön. Nyt mä etin tiesin, miten mä teen. No. Jotta mansikoita ja lihapuuta. Mä keksin kiven, että päivissä mä syön mansikoita ja päivissä mä syön lihapuuta. Kitspöölän kotitila. Joten äitin mansikoita. Kuulostaa ruotsinkieliseltä alueelta. Mitä? Ota vielä yksi ja annetaan noille yhdellä. Tää oli taas nyt sitten ihan mauttoman makuinen mansikka. Tossa. Laitatte ne sitten ne jutut sinne. Takaisin sinne laatuun. Kahdella kädellä. Nää on mauttomia vähän. No niin sanon. Siis kyllä niitä syö, mutta... Olis kiva tietää, miksi mansikka maistuu, miksi jotkut mansikat maistuu ihan sikamakeelta ja sellaiset hyviltä ja jotkut on tollasii vähän mauttuja. Jos me nyt ollaan oikealla tiellä, jos tää nyt on Lahden päällä. Täh. Nyt on jo Lahden moottorit ja mä en tiedä miten mä eksyin tollaselle Tuusulan väylälle. Jo luulin sitä Lahden moottorit. Siellä menee 140. Oi. Tässä on ihan kiva, mukava, erilainen päivä.
ja sain muutaman videon tosta, vaikka ei olisi kuulemma saanut kuvata. Kyllähän ne näkee, että se on. Niin näkee, kukaan sanoo. Juu, ja näkyhän se hei siellä monitoreissa. Sehän oli siellä, se vesijuttukin, niin siellä on mielenkiintoista näköistä ohjelmaa siellä kopissa. Kaikki kuvat. Mitä hän muuten tekee, jos se niin joku tipahtaa sinne? No voisiko ne koittaa sitten? Pitäis vaan olla kuvaajia siinä. Näin. Tuleekohan sieltä lasku perään sinne ulottaa? Se on varmaan sikakylmää. Otatte tuon! Miettiks te enää? Saanko siskä ja aina syy? Annatko? Mikähän biisi siinä? Toi on joku hittibiisi. Jos me ollaan Tölkin ohi menty. Me en ole nähnyt Tölkkiä koko matkan. Onko sit enää siinä? En minäkään nähnyt sitä. Vai mentiinkö me nyt ohi siitä? Silloin kun me tultiin sen Serenassa ja poikista, silloin me nähtiin Tölkkiä. Jos me mentiin Ikeankin. Niin on pakko olla, mutta ei ollut mennyt täyllä. Tää näyttää erittäin. Mutta eihän me nyt menty, me tultiin, mentiin. En mä tiedä, kun me tultiin vähän toisesta kohtaa. Ei me, se on mennyt ja ollut. Kato, kun me tultiin nyt sieltä Tuusulan päivältä. Iskä vähän ajelee autoa. Tuusulan väylä on alla ja juuta on vähän moottorit. Mut ei me, älä laula, ei me ajettu varmaan. Ehkä 15 kilsaa on. Iskä ottaa sitten vielä siitä. Kata paljon nyt tää syömättä. Ai pojan. Niin kuin omenastakin jätetään sellainen kauhea. Onpas ikävää, kun ei oo yhtä ampiaista edes täällä kukaan. Tuossa menee ampiainen, näettekö tuolla? Tuossa menee tuossa Väinön ikkunassa joku ötykkä. Mikä se on? Kata, että laulatte jotain ötökän kutsuhuutolaulua. Älä potki! Hei! Älä potki! Menee rikki toi penkki. Niin. Miksi se rikki toi penkki? Menee rikki se penkki. Ette usko, että puhelinkin menee rikki, jos se teitä. Miksi se rikki, että menee rikki? Syöt sen Viljo vielä. Mitähän mun pitäis nyt sit sanoa? Syön. No ota sit nää sinne. Järvenpää P. Vie mut Kellokoskelle, mä tarvin vähän latausta. Täh. Kellokoskelle lataamoon. En mä tiedä, ei siellä taida olla enää sitä. Missähän ne nykyään lataa? Anneksessa. Tunnetaan banaani vielä. Eihän tässä mitään muuta enää tarvitse. Ajattelin tossa, että pitäisköhän tehdä teidän tämmönen liike, että eikö se nyt ihan saa? Siis jotenkin on niinku mieleen. Nyt ei oikeastaan jaksa mennä kuin voittoon. Ei jaksa. Mennään kaksiin. Heitin tuossa banaanin kuoren tonne ulos. Sehän on maatulaa. Ja sehän
muuttuu mullaksi tuolta pikaa. Ja mullasta kasvaa kaikkia kasvia ja niitä puita, mitä tällaisena omalla osalla niinko... Niin, yritän tätä ilmastonmuutosta ehkäistä. Ihan oikeesti muuten, jos tuonne heittelis ihmiset noin maattuvat hommelit, niin toi voisi ihan toisella tavalla toimia. Niin, mutta ihmiset tulee jätettävästi. Sen takia se pitää heitellä vähän sinne tänne tonne, ettei yhteen vaikka. No kaatopaikat on kans huono homma, omalla tavallaan. Et jos se biojäte lyötäs jonnekin, ajattaisi vaikka pelloille. Niin kuin sanotaan, että joku lehmän lanta tai sian lanta tai vaikka joku ihmispaska. Jos se vedettäisiin lannoitteeksi, niin kyllä menisi paljon paremmin. Kyllähän se sian paska ja lehmän paskaa vedetäänkin lannoitteeksi. Siellähän oli lietteen ajot just, jos et tiedä mitä. Niin siellä oli ihan hyvät tuoksut oli. Se on just se oikeasti se luonnonmukainen juttu. Siltä kyllä. Äitille ne rannakkeet. On kiva sitten talven pimeänä tuntuu, että katsoo tämmönen kiilonen paino. Milloin mä oon viimeis ollut vuoristorannassa? Mulla on aina. 80, 30 vuotta sitä tullut. Älä potki, hei. Annat sen viljolla sen pullan. Ajetaan tylsää moottoritietä. Muuttuisiko se maailma paremmaksi, jos mä menisin makaamaan tuohon keskelle tietä? Mä olisin Mersun poikki ja laulaisin jotain laulua. Mitä? Ei enää paljon kuusi jäljellä. Anna mulle pari. Anna kaksi. Laita siihen kämmään, kiitos. Onko hyvää pullaa? Hyvää pullaa on. Kato P. Mennään P. Unohen osta. Anteeksi, olen tämmönen kämppäräni. Lähetäänkö dyykkausmatkalle? Kohta pystyy tuomaan kuution serviä. Tänne, niin kun mulla on roskapussi tossa.
pouda meni ohi. Nyt vaan kotiin päin tässä pikkuhiljaa tätä moottoritietä. Tää on kyllä tylsää ajaa tällainen tie. Ei tästä ole maisemia, ei mitään, mutta nyt haluan päästä kyllä untemaille tuutilullaa, lyödä palvelimelle videot ja ehkä mä jonkun maistiaisen tästä lyön etukäteen jo menee, vaikka sen vuoristoradan jos sen muuta, niin ehkä mä sen laitan sitten sinne. Katsotaan nyt. Ei muuta kuin korkeimman siunausta kaikille ja neste tuuliruusu avoinna 24 tuntia, että se tiedätte. Herran rauhaa! Nyt täällä on kyllä nautitussa. Jaaha, tässä taas saattaa tulla liikennetilanne sinne. Tää koukkas tohon väliin. Seurataan tilannetta, miten kiire tällä nyt sitten taas on. Kiire silloin, mutta ei se näköjään täältä uskalla lähteä, kun mutka tulee, niin lähde ohittamaan. Sitä kun on näitä kiireisiä ihmisiä, kuulkaas täällä teillä menemässä. Tässä on yksi kiireinen. No, satasen rajoitushan tässä on 80 mennään. Niin joko lähtee. Joko lähtee. Ei tässä on varmaan näkyvyyttä vaan, niin ei muuta kuin menoksi. Mutta kyllä toi äskeinen ohitus oli vähän silleen, että vastaan tuleva tuli, niin se joutui tuohon väliin menemään. Väliin joutui menemään. Nyt sen pitäisi kyllä lähteä jo. No, sitähän minäkin, että nyt mennään jo siinä. No, tämähän nyt oli mallikas kumminkin. Tämähän nyt oli ihan mallikas ohitus ja sieltä tulee lisää jengiä tähän välikköön. Kiirettä pitelee. Ei kai sitä tällaisena kesäpäivänä jaksaa tien päällä odotella, että hautaan on kiireempi kuin tämmöinen ihanassa vilposassa autossa matkustaminen. Tämähän on niin mukavaa ja mieltä virkistävää joka suhteessa. Katsotaan nyt, miten tämä suoriutuu tästä tehtävästä. Näitä pitäisi melkein ruveta kuvailemaan näitä tällaisia antoisia liikennetilanteita. Nyt vois mennä jo. Heti siitä kiihytä, kerkeet, sä näet pitkälle sinne. Mikä siinä on, että no niin, lähtihän se siitä nyt sitten. Tämähän on ihan allikas ohitus, eihän tässä ole mitään, ei ole kieltoa, näkyvyys on hyvä ja vastaan tulevakin tulee tuolta pitkän matkan päästä. Tämä meni ihan turvallisesti, mutta toi edellinen, mikä tuossa puljeskeli, niin se oli vähän niin ja näin. Tähän meillä on perehdytään tällaiseen laitokseen ja tehdään tähän varalle tällainen. Viritetään tällaisella, no tämän te olette nähnyt ennenkin. Ai ai,
taas ajellaan. Näköjään akkukin on loppu, pitäis viedä lataukseen tää ja Linnanmäki-videotkin pitäis lyödä pakettiin. En mä tee jaksaaks niitäkään nyt sit sen kummemmin ruveta nuohaamaa. Mikäs ruuhka täällä oikein on? Täällä on... No johan sieltä tunkee joku taas ohi ja kova on kiire ja... Kyllä piti päästä Mersusta ohi tollasella Toyotalla. Täällä on joku ruuhka. Ei paljon ohitukset auta tällaisella ruuhkalla, kun siellä on niitä rekkoja sun muita eessä. Kouvolan tie, Mutkanen tie, täällä on oikeasti aika vaikea silleen ohittaa. Tai kyllähän siitä ohi pääsee sen kun menee, mutta en mä tiedä hyötyykö siitä oikein mitään. En mä tiedä mikä siellä eessä menee. Joku siellä menee. Ei mulla ainakaan mikään kiire mihinkään, mutta minä otan rauhallisesti. 60 tää tässä kulkee ja ei sen tarvi kulkea kovempaa. Halvempaa ajella tälleen. Eiks oo, ihmiset? Kyllä teidän pitäis se ymmärtää, kun polttoaine on niin perkulen kallista, että ei viitti mennä. Mennä lujempaa. Täällä jarrutetaan, tulee heiluri-ilmiö. Täytyy aina katsoa, kun jarruttaa, että joku ei tule perään. Mikä siellä menee? Raktori siellä edessä. No, se sopii hienosti. Ei mulla mikään kiire mihinkään ole. Menkää vaan rauhallisesti ja turvallisesti täällä, niin ei ole mitään hätää kellään. Sitä mä ihmettelen vaan, että kun näillä on olevinaan niin helkutinmoinen kiire näillä joillain, niin sitten ei oikeesti osaa ohittaa. Tääkin jää tähän ihmettelemään ja ei se mene ohi ollenkaan ja sieltä tulee kuin lautoja koko ajan vastaan. Katsotaan taas mistä kohtaa. Mulla on 9 kilometriä kotiin. Ihan hyvin ehtis menemään tosta ohi. Kyllä mä sen ymmärrän, että noin rekat ei pääse oikein tosta ohi, mutta nämä henkilöautot. Niin mikä näillä nyt oikein maksaa tässä? Miksei ne mene? Ei ne vaan mene. Pitäisikö niille näyttää mallia? Nyt on ohituspaikka siinä. Ketään ei mene ohi. Tän auton jälkeen olisi mennyt jo. Nyt olisi pitänyt mennä jo. Jos tälläkin kerran, niin Miina, sinun risteys. Ai ai. Mansikoita olisi siellä tarjolla. Nyt olisi taas voinut mennä ohi ihan hyvin. Hyvin olisi ehtinyt yhteen väliin. Kukaan ei mene ohi. On nää kyllä jännää sakkia. No nyt luulis menevän, kun siinä on vapaata riistaa. Nyt jätetään vähän väliä, että saadaan vauhtia. Mä lähden nimittäin nyt. Tää kyllä kumma, että nää ei osaa ohittaa näin. Sitten vaan suihkautetaan itsemme tänne väliin. Näin näppärästi tää toimii. Mikä näissä on näissä ihmisissä, kun ne ei osaa ohittaa? Jos mulla olisi auto, mikä kiihtyy silleen, että kun mä haluan, niin mä olisin tässäkin välissä vetänyt tän rentan ohi tästä ihan heittämällä. Ja täysin turvallisesti. Ei nää ihmiset oikeesti osaa ohittaa. Mä en kyllä henkilökohtaisesti voi käsittää, miten henkilöauto ei pääse näistä ohi. Mikä siinä on se ongelma? Tässä on nyt oikeesti taas semmoinen homma, että on ihan naurettavaa ohittaa. Mulla on 4,1 kilsaa, mun pitää kääntyä. Ei mulle ole mitään hyötyä näistä ohitteluista. Mutta kunhan nyt piti päästä kuittaamaan toi äskeinen kiireinen tosta pois. Siellä alkaa kohta 60 rajoitus ja
ohituskieltoja. Siinä muistaakseni tulee risteys kohta tähän. Risteys tulee kohta tähän. Mutka. Ei tässä ole ohituspaikkoja. Tässä ei ole ohituspaikkoja, mutta siis tosiasiahan on se, että tuollaisesta ohittamisesta ei ole niinku käytännössä mitään hyötyä tällaisilla matkoilla. Mutta eikö Mersukuskin, eikö vähän eko kärsi, jos se ei ohita? Jos Mersukuski ei ohita Toyotaa, niin eikö siinä eko vähän kärsi? Vai miten se, eikö se silleen jotenkin mennyt? Toyota-kuskihan pönkittää aina vähän ekoa, kun se menee Mersukuskista ohi. Ja silloin se kerää niinku hattuun lisää sulkia, että pääsin Mersusta ohi. Ja siinä on varmaan se valvontakamera, sen takia tää varmaan jarrutti. Ei se on tässä kohta varmaan. Se on siinä. Kohta vaihtuu 80 nopeusrajoitus, mulla kääntyy 2,4 kilsaa tässä, niin ei ole paljon järkeä ohitella, mutta kyllä mä tän letkan meinaan ohittaa, jos tossa ohituspaikka tulee ihan vaan huvin vuoksi, koska mä voin. Katsotaan nyt. Tässä on vaan 60 rajoitus, en mä varmaan tän letkan ohi pääse tässä, kun loppuu kilsat kesken, parin kilsan päästä käännytään kotitielle, mutta joo. Tuntuu tulevan autoja aika paljon. Onko siellä muuten sen verran tilaa, että mä pääsen? Ei täältä ohituspaikkoja, ei oo. Se pitää kans aina varmistaa, että sä pääset sille omalle kaistalle takaisin. Nyt jos ei olisi nyppylää ollut, niin olisi voinut mennä ohi. Tässä jossain vaihtuu 80 alueeksi. Ei vaihtu. Heti kun näkee jotain eteenpäin, heti tulee autoja. Ja keltaista viivaa siellä ja nyt sais vetää 80. Nyt saisi vetää 80, mutta ei ole ohituspaikkoja. Oi oi, kyllä sosasola on sitten hyvää. 400 metrin jälkeen. Jaa, ei ollut enää ohituspaikkaa mulle. Ja tässä se taas nähtiin, että miten se ohittelu oikeasti kannattaa. Mä pääsen ton perään. Mä pääsen ton hitaasti liikkuvan raktorin perään. Oikealle. Eihän tässä mikään kiire on. Mihin tää on menossa? Mitä ukkoi tää pyöräilee keskellä tietä? Sit mentiin taas. Tossa se menee. No, mutta silläkin on varmaan joku optio, miksi sen pitää liikkua. Että ei toika nyt varmaan kiusallaan tossa liiku. Että se ei voi mennä kovempaa pisteen, siinä on mitään ihmeellistä. Turha siinä on ruveta raivoamaan kelleen, että tässä tulkee tällainen. Sen, silloin joku homma jossain ja piste. Ihmiset ei
tunnu käsittävän tällaisia asioita. Varo sinkoille, tää on varmaan noita reunoja tossa siivoilee. Ja näin. Et ihan hyvä, että siivoilee. Että semmonen tapaus tällä kertaa.